Tuleeko sulle mieleen, kun aina puhutaan, että pojat pelaa syksyllä ja miehet keväällä? Niin onko sulla tämmöinen asetelma, niin kuin, allekirjoitatko sen, ja tuleeko semmoisia jätkiä, jotka niin kuin, joka kevät, silloin kun ne oikeat pelit alkaa, niin nostaa, pystyy aina nostamaan tasonsa? No, niitä on oikeastaan paljon, mutta kyllä yleensä se on aina oikeastaan semmoinen kaveri, joka vielä pystyy ottaa seuraavaan stepin, mikä on runkosarjassakin ollut hyvä. Mm. Eli on, niin kuin, on ollut niin kuin jo sanotaan hyvä, mutta sitten taas playoffeissa on oikein silmään pistävä, kuinka hyvä se jatkaa, mm-hmm. niin pelaa ja tekee oikeita asioita, että asioita joukkueen eteen. Että kyllä mulle tulee tietenkin noita kapteeneita, kenen kanssa on ollut, että Suomesta nyt Kukkosen mm-hmm. Lasse ja Peltosen Ville, niin Villekin oli semmoinen, että jos jotain päätti, niin se oikeastaan pystyy tekemään ihan mitä vaan siellä jäällä niin kuin halutessaan. Ja silloin IFK 2011, kun voitettiin mestaruus, niin kyllä Ville oikeastaan sen koko sarjoja käänteli meille. Joo. Ihan sillä omalla. Se oli niin päättäväinen jätkä tuo kaukalossa ja varmasti valmentajakin aika päättäväinen. Niin, just näin. Pärjäs Sveitsimalla, mutta että pysty tekemään semmoisia asioita, mitä monet ei pystynyt. Kyllä. Mitä sulla, tuleeko sulla vielä jotain tiettyjä henkilöitä? Varmasti nuo kapteenit on semmoisia yksi, jotka ottaa niin kuin välillä reppuselkää joukkuetta ja näyttää enemmän sillä teolla kuin puheella, mutta onko siellä jotain muitakin sieltä? Pakkipäästä vaikka nyt ottaa ihan Kankaan perä Hoto ja tämmöisiä jätkiä, jotka pystyy sitten siinä vaiheessa, kun oikeasti on pakko voittaa, niin sillä omalla tekemisellään tuomaan vähän rauhaa myös sinne pukukoppiin. Ei tarvitse välttämättä olla silti niin kuin ratkomassa pelejä ja tekemässä niitä ratkaisumaaleja, mutta se, että sä saat siinä vaiheessa, kun se hätä rupeaa pikkusen olemaan, niin sä saat omalla tekemisellä, omilla semmoisella rauhallisella olemuksella ja jollain sanoilla ja puheilla, niin sä saat sen semmoisen tyynen ilmapiirin sinne koppiin, että on se työrauha. Hyvä Peks. Hyvä Ari Pekka. Ha ha ha.